kaikki on tällaisia ihme pro-tyyppejä, jotka käyttää Lunar-klienttiä ja muuta. Eiköhän me tehdä sama taktiikka nytte. Tuosta. Laitetaan näänne chestiin. Laitetaan vaikka tuolle saarelle. Tai laitetaan vaikka punaiselle suoraan. Noi. Sitten mennään hakemaan ne loput kullat sieltä. Ja tehdään olla sängylle puusuojaus. Saadaan vähän muutakin. Fireballi. Fire and balli siis. Sitten vaan villasuojaustosta nopeasti. Jep, ja tää punainen luulee sitten, että no ei ole hyvä ota sitä. Fireballi. Ai ei tippunut. Noniin, no sit vaan laitetaan tähän jonkinnäköistä suojausta. Tulee sieltä. Kuoli. Sehän oli nopea. Eihän oo ehti saatu muka ottaa toinen fireballi. Lisää puuta. Ja odottaa, että se tulee. Sillä näyttää olevan aika huono suoja, jos se nyt on sängyssä. Voitais hyökätä sinne. Vähän villaa lisää vois ottaa. Vitsi! Mitäköhän, niin tää on taas tämmönen Britke-tyyppi, joka vaan britkaa. Siellä. Voi herranjumala, sit puttaa saleen jonkun TNT:n taas. Eikö nää niinku voi suoraan tulla niinku hyökkäämään tästä? Oho, sehän sai kunnon kombo. Joo, se taisi olla siinä. Niin, no vitsi! Niinpä tietysti. Nyt ei auta muu kuin mennä piiloon. En tiedä miksi, mutta mennään nyt piiloon. Kun voidaan yrittää hyökätä sen saarelle, mutta mä veikkaan, että se ei mene kauhean hyvin. Jep, sieltä se tulee. Ei se vaan. No niin, no. Paljonkohan mä oon kuvannut? 8 minuuttia. Nää. No oli ne. Mennään vielä yksi peli. Yksi peli vielä. No tämähän alkaa sopivasti nopeasti. No nyt mennään sitten vähän eri taktiikalla. Mä tarvitaan yksi kulta. Näin. Otetaan tästä. Lähdetään suoraan puskemaan tuonne vihollisille. Älä kysy, miksi mä teen tuon sängyn suojauksen tuolla. Me lähdetään suoraan puskemaan. Eikä speed britkata. Vaikuttaa siltä, että tänne on tulossa muitakin kuvaamme. Vois laittaa lasisuojauksen, mutta en nyt silleen tiiä. Syödään tää kulta-omena, jos sieltä joku tulee. Hoppa. Joo, näin kaukana. Niin, tuollakin on kyllä timanttisaari. Valkoisille kyllä voisin hyökätä tosta. Tuskin ne suuttus. Tai sit se suuttuu.
ja muuten tosi pahasti. No niin, keltainen tuli sinne. No. Mennään nyt tappaa se, mä veikkaan, että me ei saada sitä tapettua, mutta... Tää kulta on mennä vaikutus, niin... Kuolisit nyt siitä. Aha, sehän lähti. Ja täältä tulee vielä tää toinen. Oi vitsi, se oli niin lähellä. No. Pekka, tätä oli tässäkin, jos kun katsoitte, muistakaa, että laitetaan tykätä, jos olisi moikka moi.